Kaikki Masters-sarjan osallistujat kilpailijakokoukseen. Tuomas Okei. No niin, Judas Priest, jos ei kelpaa, niin se lähtee siitä. Kiitos! Se on minuutti aikaa. Anna mennä, Aleksi. Oikeesti nythän tää biisi vasta lähti käyntiin. Frontismiitti, aivan tatsilla. Jällenboardi, tuo ei oo helppo. 40 sekkaa. Peiliä vähän juntturaa, ei ongelmaa. Puoli minuuttia aikaa. Ja flippi portaista Master-sarjassa, kun ollaan portailla, niin tietää, että on kova meininki. Se on sit vikaa juttu. Jättä yhteen, Aleksi saa. Alright, ja se on aika siinä. Kiitos, Aleksi. No niin, anna mennä. Cavalarial. Backside flippi, jahas. Vahvalla aloituksella, kyllä. Sateen jäljiltä vähän nihkeä asfaltti tietysti. Beeftoria roast beefillä pois. Puoli minuuttia aikaa. Switch fidi. Letuukkaa. Ei minkään kuule. Se on 20 sekkaa vielä aikaa. Anna mennä, Jesse. Flippi. Hei, nyt on vielä vika juttu. Jaksaako? 10 sekkaa. Pientä spurttia siihen ja vika juttu. Mitä mielessä? Switch speed. Pistäkää kättä yhteen. Okei, kiitoksia. Kiitoksia, Jesse. Aivan hirveä hypätä switchinä tuohon. Let's go! Backside boardi. Slapi. Ai. Toi on kiva, kun niitä juttuja tulee nopeasti. Viikonloppu eka slapi. Ja Victoria sinne. Vasta 20 sekkaa mennyt. Let's go, Juho. Frontti faivaa. Ei ongelmaa. Londonille. Olli Manual. Ja sinne. Päättää. Ties minne päättää. Se on 15 sekkaa. Juho Liesmäki. Nyt tiputtele. Alright. Nyt on vielä vika juttu. Kerkeä siihen. Ai. Kiitos Juho Liesmäki. Todella vahva. Ja sitten, tää on kova. Nyt on kova meininki. Se on J. Karjalainen ja Harri lavalla. Alright. Ja niin, ja siinä on huuki. Lähtee käyntiin boardilla. Ja Fiftari. Tätä biisiä ei ole, onko muuten avoimeen sarjaan edes laitettu, vaikka joku olisi kysynyt. Full jam, alright. Millä mielellä? Backside buntti mielellä, kyllä kiitos. 20 sekkaa huuki. Backirokki. Ilmeisesti UJP:llä käyty kaaria vähän rouhimassa.
kohti feikkiä. Liepaivan Volkana ilmeisesti Uive verrattuna. Ja se on aika siinä. Ja nopea viimeinen. Ja noin se menee. Kyllä kiitos. Siinä on aikaa. Kiitos Huuki. Siinä on ensimmäinen kierros. Sitkänä. Näpistä vaatii hivenen tilannetaju. Vähän kasvatusta yleensä. Let's go! Kenellä vähän kättä yhteen? Let's go! Ja se on käynnissä. Frontti 5 on. Ai, nyt on vahva aloitus. Oli muuten eka ländetty trikki tohon pänkkiin koko viikonloppuna. Ja frontti peili pitkällä slaidilla. Todella kova. Go jam. Ei ongelmaa. Reilu 20. Puoli minsaa aikaa. Anna mennä vaan. Vähän kruisiin. Lisää kruisiin. Frontismiitti. Ei ongelmaa. Aivan löysää. Alright. Fiilistely. Ai, Blunti. Vielä kerkee Blunti ottaa. Kyllä, yleisölevys vielä. Kyllä. Aika on siinä, mutta anna yleisölevys. Isoimpaan kaareen se kuumottavin. Jaa! Kaikki ties sen. Kiitos, Genet Lindqvist. Anna mennä, Mikko Koski. Let's go. Ja sitten, se on varma aloitus se. Ja aika käynnissä. Vähän ripsuu, mutta nyt ei haittaa enää tässä kohtaa. Okei, anna mennä vaan. Se on tuo varmuus. Kokemuksen tuoma varmuus. Joka kerta. Frontirokki. Ei ongelmaa. Red Mike. Bring some radness. Kyllä kiitos. Joka kerta noit trikit. Take it lippi. Pikku plantin kautta. Backyardlia. 10 sekkaa. Mikko pistä vielä. Legend. Alright! Vielä yhden yleisölle, jos haluaa, niin se on siinä. Ja onnella! Että meillä on vielä kärkikolmikko palkittavana. Ja sanottakaa kärkikolmikosta vielä sen verran, että legendoja on 4 pisteen sisällä, joten kohtuullisen tarkalla oli tää homma. 3. sijalla Mikko Koski, a.k.a. Red Mike. Let's get it! Iso käsi Mikolle. Mikko pistää oman live-periskope-lähetyksen nyt vähäksi aikaa kiinni. Ja toisena Genet Lindqvist. Gena 71 pistettä. Iso käsi. Mitä olisi käynytkään, jos se Bluntti olisi tullut aiemmin? Sitä ei tiedä. Eli voittaja Juho Liesmäki. 74 pistettä. Ja kun Juho saa peruspalkinnot, niin täältä tulee Samulta pientä legendatarinaa sitten tämmöisestä kiertopalkinnosta, mikä voi olla monille aika kiinnostava juttu. Alright, eli tuosta Juhani Salo kävi mua vinkkaamassa tuossa vähän ennen kisoja, että hei, mulla on repussa yksi juttu. Säikähdin hetkellisesti, mutta kun näin repun sisältöön ja kuulin tarinan, niin tämä on erittäin onnellinen loppu. Eli 2019 ollaan tehty tämmönen raskaan sarjan vyö SM Masters-sarjalle. 2019 jälkeen 2 vuoteen ei ollut SM-kisoja. Ja tämän jälkeen Hakki voitti videokisat
Mutta tätä vyö ei koskaan sen vuoden aikana kulkeutunut Hakille ja tämän jälkeen Juhku voitti uudestaan, joten hän jäi pitämään vielä tätä vyötä. Ja nyt vihdoin on ollut Juhkun vuoro antaa se eteenpäin, joten kättä yhteen Juha Liesmäelle raskaan sarjan palkinnon, kiertopalkinnon ottajana. Ehkä me otetaan tästä nyt vähän pitävämpi tapa sitten tulevaisuudessa, saadaan ne nimetkin sinne ja muuta. Taitaa olla Ville Flinkin tekemä aikanaan.